Tää on hevon perä. Tapahtuuko täällä ikinä mitään? Kasvoja! Kasvoja! Mikä tää on? Se on ihme kasvi. Tomma salakuljetti on suolessa. Barbarisaunalla avoin pizzaottilaisuus! Jos teillä on unelma, tarttukaa siihen. Mä yritin syödä yhden tämmösen raakana. Masu tuli kipeäksi. Sitten mä yritin syödä tämmösen hedelmän, meinasin kuolla. Joka tapauksessa tää skaalautuu aivan helvetin. Kato vaan, etitään oikeanlainen tiimi. Tule mukaan ruokavallankumoukseen! Hankitaan kunnon rahoitus. Tätä mä kutsun innovaatioksi. Ilmastaminaa! Teistä tulee rikkaita miehiä. Täällä pitäisi vaan keksiä joku nimi, jotain tyyliä niinku ranskalaista maapäätä. Se on liian hienostunut. Suomalaiset rakastaa nauriita. Naurit on ikuisia. Kuka päästi nämä näpertelijät sisään? Mistä sä hankit lisää rahoitusta? Mä keksin jotain. On tämä saatanan työmaa! Ja kuten Raamatussa sanotaan, niin kaikki mikä kasvaa maan alla on saatanasta. Kasvaahan nauriskin maan alla. Älä sinä lässytä siitä. Täällä on pienemmästäkin vedetty kavereita ristille.